Joo, eli latausongelma. Tässä on mittari. Mitataanpa akku, nytkö se ei ole käynnissä. 11.74. Laitanpa käyntiin. Nyt lataa noin 12,7 volttia. Sitten voitte kokeilla tämän maadotusvian tästä. Eli moottorin runkoon ja tällä kaapelilla testataan. Se kipinöi. No niin, sitten täällä alla. Täällä on aika vaikeassa paikassa tämä maajohto. Tuolla näkyy. Tuossa on pää. Ja tuolla on kiinnitys. Tämähän on poikki tämä maajohto. Pitää tää uusi. Yleensä tämä maajohto on semmonen lättänä kuparijohto. Ja se menee moottorista runkoon. Mutta joo, tämähän pitää vaihtaa. Yläpää on tuolla kiinni. Näyttää olevan vähän hapettunut sieltäkin. Niin tehdäänpä uusi johto tuo. Siellä on uusi maajohto. Tuolta moottorista tuonne runkoon. Nyt tehdään vielä akulta tuota runkoon. Eli laturilta suoraan runkoon, yli 14 volttia lattaa, ja sitten laturilta akulle tänne miinusnappaan, yli 14 volttia, niin se kyllä riittää nyt tähän. No niin, eli se on kunnossa. Vanha laturi vielä paikallaan, kun siinä ei ollut mitään vikaa. Nyt se lattaa ihan. Tuolta menee maihin johto. Tuolta menee siis maihin tuonne pultin taakse. Täällä on aika paljon kaikkia muutakin johtoja, mutta se moottorivika löytyy, latausvika, maavika. Rungosta kokeilee akkuun. Jos se räpsii, niin siinä on maavika moottorissa. Nyt se lattaa sen 14 volttia ja se on hyvä. Tähän pistettiin tämmönen väliaikainen täältä moottorista tuonne suoraan akulle, mutta se ei riitä tämä. Se on pakko vettää moottorilta runkoon ihan oikein. Täältä menee kans runkoon yksi johto tuonne taakse akulta.